haastattelu kahden viikon sisään. Meikällä alkaa pokka tuota pettää täällä aika pahasti jo Sydneyssä. Eilen kävin työhaastattelussa trukkikuskiksi ja kaikki meni hyvin muuten, mutta siinä vaiheessa kun pomo kysyi, että miten kauan sä oot töissä meillä, mä sanoin 3-6 kuukautta. Virhe! Iso virhe! Kaveri sanoi samaan, että 3 kuukautta. Bye bye. Ei antanut mitään varaa selittää, meikä sama silleen, että hei, 6 kuukautta on maksimiaika, mitä voin työskennellä. 3 kuukautta voin vähintään olla varmasti teille. Mutta voin mahdollisesti sen 6 kuukauttakin, jos tykkään työstä. No meillä on tuota... Mä etin tuota jotain 6 kuukaudeksi, että ei kato tuota... Joo. Mä soittelen myöhemmin. Eli yksi juttu, mitä meikä on huomannut täällä kyllä... Työmarkkinoilla sun pitää vittu kusettaa aivan naama pokkana vaan. Oon töissä sulle koko loppuelämä, imee sun munaa ja niin edelleen, joo joo. Tää on semmonen mesta, missä rehellisyys ei todellakaan maata perin, vaan se joka on kaikista paskanaamasi ihminen, niin semmonen pärjää täällä. Ja voi sanoa, että jos meikä ei tätä paikkaa nyt saa, niin sitten tota en tiedä mitä tapahtuu, mutta... Mutta vihainen mies on, hirveen vihainen mies. Kaikin puolin Sydney on ollut iso virhe. Sydney on ollut iso virhe meikälle. En tykkää yhtään koko mestasta, aivan paska paikka. Helvetin kallis ja vitusti aasialaisia, vitusti ihmisiä. Täällä ei sielu lepää, täällä ei mieli lepää, täällä ei lepää edes ihminen, kun hostellissa asui. On tää semmonen mesta vaan, missä meikä ei viihdy. Töitä löytyy aivan jäätävä määrä, mutta työmarkkinoilla on semmonen kilpailu, että sun pitää olla se ensimmäinen soittaja. Eli niinku heti kun se ilmoitus tulee, niin 2 minuutin sisällä sun pitää olla soittamassa. Muuten se paikka on mennyt. Katotaan nyt tää paikka. Tää on trukkikuskiksi 2-3 viikkoa. Ihan tämmönen pikkupätkä, mutta... Katotaan miten tää nyt menee. Semmosella asenteella tuonne menee, että valehtelee aivan pokkana ihan mitä vaan tuota, mitä tarvitsee. Että nyt ei oikeesti enää kiinnosta vittuakaan. Nyt on semmonen tilanne jo päällä, että huppuu. Oksat pois. Jaa. Mitenhän siinä nyt näin kävi, että meikä sai samana päivänä 2 paikasta töitä. Siis se on kyllä erikoinen fiilis, pakko sanoa. Niin kun tuntuu, että... Jotenkin kaikki niinku mieli ja mielialaa ja hyvinvointi ja kaikki tuota yhtäkkiä vaan tasaantuu aivan täysin. Siis ihan jää... En oo yhtään enää vihainen mies, mä oon päinvastoin jotenkin tuota... Oksettaa tämä onnellisuus, mitä meikä sisällä täällä ihan kiehuu. Eli hommahan meni näin, menin tuonne työpaikkaan tuota... Juttelin siinä sen jätken kanssa ja... Se sanoi, että voitko aloittaa heti tänään. Mä että totta kai voi aloittaa heti tänään. Rupesin sinne sitten ajelee trukkia. Ihan hemmetin helppo työ. $25 tunnilta. Saman tien kun olin papereita kirjoittamassa, niin soitti se eilinen jätkä, joka meikä luuli, että se meni ihan täysin se paikka nurin. Mut se soitti, että niin että moro, että voitko aloittaa huomenna. Mähän sanoin sille saman tien, että, no, että en voi, että mä sain toisen paikan nyt ja täällä meikä on mieluummin. Se oli vähän pahana siitä. Jotenkin. Mutta ihan oikein sille. Mitäpä on tommonen kusipää mulkku siinä tilanteessa, kun työntekijän kanssa juttelee, niin... Ei kai siinä. Hommat loksatti siis tosissaan meikän kohdalta aivan niin kuin pitikin. Ja kyllä se näin vaan on, että silloin kun sitä haluaa ja silloin kun se ottaa, niin silloin se saa. Aika juttu. Ei, mutta siis kattokaapa miten helvetti rikki meikä on ollut oikeesti viimeisen viikkojen aikana. Tässä mä koitin kuvata My Day -videoa. Ja miten se loppui? Purskaa itkuu niinku pikku linkka saata. Mä oon koditon. Mun koditon Sydneyssä. Ne heitti mut pihalle tuota hostellista. Kuulemma ei oo tilaa muunlaisille ihmisille. Tuolla mä nukun.
Tää on mun käytävä tässä. Tää on mun maata tässä. Siis ymmärrättekö, miten levottomaksi ihminen tulee tämmöisessä Sydneyn paskassa, jos... Betoniviidakko. Siis voin kertoa, että on muutaman kerran käynyt mielessä, että me lähdetäänkö Suomeen, mitä vittua tässä tehdä. Mutta loppuun se sanoma tällä videolla on ehkä se, että elämässä tulee välillä vaikeita tilanteita. Sellaisia, johon itse ei välttämättä voi hirveästi vaikuttaa. Mutta silloin kun semmonen vaikea tilanne on päällä, niin on vaan vihainen ja sitten tuota kaikki menee hyvin. Olen onnellinen. Ei mene oikeesti koditon kuitenkaan, mutta mun piti tsekata ulos tänään ja takaisin nyt tänne pääsin kuitenkin.